Eli Venäjän Aljona Leonova on edelleen aivan ylivoimaisessa johdossa, mutta parhaat yhdysvaltalaiset, parhaat japanilaiset, 2 italialaista on vielä tulossa. Ja sitten koko porukan viimeisenä hyvin EM-kisoissa luistellut Ruotsin Victoria Helgesson, joten paljon mielenkiintoista katsottavaa on vielä luvassa. Tämän ensimmäisen lähetyksemme viimeinen suoritus pyörähtää käyntiin tästä. Näette Ashley Wagner, hyvän tason luistelija ilman muuta. Ashley Wagner on 4 maanosan kilpailun voittaja tältä vuodelta ja todella monipuolinen luistelija, joka kaikki osa-alueet halliten pystyy ja kykenee hyvään koreografiaan. Yhdysvaltain hallitseva mestari. Oi, kolmoisflippi keikahtaa kantapäälle, tuo alastulo kaari ja silloin on mahdottomuus saada sitä jälkimmäistä hyppyä siitä onnistumaan. Todella harmittava virhe. Mutta kolmoisritin perään on tyylikästä tehdä kaksoistulppi ja hän saa hyppy-yhdistelmän tästä. Ashley Wagnerilla on erittäin nopea tuo ilmalennon rotaatio, kiihdytys ja hypyt ovat enemmän kuin korkeita, niin pitkiä. Liuku ja siirtymänä hyppypiruettiin. Ei enää niin usein nähdä naisten ohjelmissa linjerauksia. Se on kaunis, upea liuku. Näin Saksan Heidelbergissa syntynyt, mutta Kaliforniassa asuva ja Yhdysvaltoja edustava Ashley Wagner. Hänen isänsä oli aikanaan sotilas ja komennuksella Euroopassa silloin, kun Ashley syntyi. Tämän vuoden Yhdysvaltain mestari siis, mutta ihan sellaista mestarinaisen otetta ei vielä tässä nähty. Hän on vain kertaalleen urallaan päässyt arvokisoihin mukaan. Jos nyt nuo Four Continentsit jätetään tällä kertaa arvioinnista pois, on ollut MM-kisoissa kertaalleen 4 vuotta sitten, silloin 16. Tuo kolmoisflippi oli tänään harjoituksissa ja tuossa alkuverittelyssäkin aivan ajoituksellisesti oiva, upea, mutta sitten tässä kilpailussa hän hieman kiirehti tuohon ponnistukseen ja tästä syystä tasapaino tuon liuun aikana ei pitänyt. Kaksoisakseli ja sitten tuo rittin perään tehty tulppi paikkasivat kyllä tilannetta. Kyllä tämä luistelu sujuvaa oli, erittäin valoisa, ilmeinen. Hän luistelunsa aikana ilmaisee elävästi musiikkia. Musiikin valinta
ei välttämättä niin tunteisiin vetoava, mutta hyvin hänen liikekieltään tukeva kylläkin. Mutta en myöskään usko, että tällä suorituksella aivan nyt kärkeen mennään. Sen verran vahvaa esittämistä on nähty ennen Wagnerin suoritusta. Ennen kaikkea Leonovalta. Kyllä, mutta viehättävä on hänen tuo perusluistelunsa. Se on helpon näköistä ja hyvä liuku, hyvä vauhtinen liuku ohjelman ajan pysyy yllä. Ihan sellaista ilotulitusta Leonova pois lukien ei naisten kilpailussa toistaiseksi ole nähty kuin odotin. Mutta vielä on kuusi kovaa jäljellä. Ja muutama kova sitten valitettavasti vammojen takia sivussa. Ashley Wagner reilut 56 pistettä ja tässä vaiheessa viidenneksi, mutta eroa kärkeen kertyy jo 8 pinnaa. Ja vaikka vapaa-ohjelmasta niitä pinnoja tuleekin määrällisesti paljon enemmän, niin sitä huolimatta kyllä siinä kurottavaa nyt sitten jää. Aikamoinen takamatka, 8 pinnaa.